Ja ei muuta kuin morjensta pöytään. Mennään seuraavaksi katsomaan, miltä näyttää Kasar Gaming-niminen nettikassu. Tämä paikkahan tosiaan on Kasar Limitedin omistuksessa, jonka sisarkasino on nimeltään Ovo Casino, mikä myöskin tosiaan löytyy täältä nettikasino.comista, eli kannattaa käydä sekin paikka vilkaisemassa, kun ehditte. Mutta tämä saitti on tosiaan alun perin perustettu jo vuonna 2011, mutta suomalaisille pelaajillehän tämä avattiin vasta vuoden 2017 alkuvuonna. Eli siinä mielessä ainakin meille suomalaisille tämä paikka on suhteellisen tuore. Sivusto on suomenkielinen, asiakaspalvelu palvelee ainakin toistaiseksi suomeksi sähköpostin kautta. Ja rahasiirtotapoja, niin kuin tuosta kuvasta nähdään, niin löytyy ihan tarpeeksi ja voitot on totta kai luonnollisesti verovapaita. Suurimpana heikkoutena ainakin tällä hetkellä voidaan sanoa se, että kun saitilla ei ole live-chattia tosiaan lainkaan, ainakaan tällä hetkellä, kun videota kuvataan, eli se on kuitenkin luvattu, että sen pitäisi tulla tässä lähiaikoina, mutta ainakin tällä hetkellä tilanne on se, että live-chattia ei löydy lainkaan. Ja toinen miinus on ehkä se, että sivustolla on ainoastaan 3 pelivalmistajaa, eikä sieltä löydy myöskään live-kasinoa ollenkaan. Ensitalletusbonus on ihan hyvä, eli 100% aina tuonne 300 euroon saakka. Se on ihan kohtuullisen hyvä. Ja toisella talletuksella pelaaja saa lisäksi myös 100% bonuksen, eli toi tuplataan toi talletus. Se talletussumma saa olla jopa 500 euroa, eli ihan hyvin tuota bonusrahaa on luvassa. Ja kierrätysvaatimus on tosi maltillinen, eli 40 kertaa bonus, eli ihan kohtuullisen hyvältä näyttää tämän osalta, mutta bonuksissa on kuitenkin yksi harvinainen ehto, mikä kannattaa ottaa huomioon. Eli bonusrahalla pelattaessa tämä Kasar Gaming varmistaa, että pelaajat saa täysin varmasti tuon bonusrahan itselleen sen jälkeen, kun tuo kierrätys on suoritettu. Mutta toisaalta maksimissaan tosiaan bonusrahalla voi voittaa vain 5 kertaa talletusta suuremman summan. Eli kannattaa myös huomioida, että bonusraha aktivoituu vasta, kun oikean rahan saldo tippuu alle 20 sentin. Mutta käytännössä oikeasti tuo tarkoittaa nyt sitten sitä, että jos talletat vaikkapa 100 tuonne saitille ja saat toisen 100 sitten bonuksena, niin kierrätyksen jälkeen, jos tilillä on vaikkapa 20 euroa, niin tämä kasino lisää sun tilille sen 80 euroa, jolloin tilin saldo on se 100. Mutta toisaalta taas toiseen suuntaan, mikäli bonussaldo on kierrätyksen jälkeen vaikkapa 600 euroa, niin tämä kasino ottaa siitä sun tililtä 100 euroa pois, koska bonusehtojen mukaan maksimivoittobonuksella on vain 5 kertaa talletus, eli tässä tapauksessa 500 euroa. Kasar Gamingin pelivalikoima tosiaan koostuu ainoastaan NetEntin, Novomaticin sekä EGTn peleistä, ja slotteja saitilla on yhteensä noin 450 kappaletta pelattavana. Kokonaisuutena ihan kohtuullisen hyvä kasino pitäisi olla, mutta kannattaa tosiaan tutustua noihin bonusehtoihin ennen kuin lähtee siellä pelaamaan, niin nimittäin tosiaan poikkeaa aika lailla paljon tuosta normaalista, niin kuin äsken käytiin läpi. Parasta täällä on ehkä se, että täällä löytyy aika kattava valikoima noita Novomaticin pelejä, mihin on aika hankala törmätä nykyään nettikasinoilla, joten oikeasti nyt on pohjatietoihin nojaten aika lailla erikoinen paikka tällä hetkellä käsittelyssä, jotenka käydään tsekkaamassa, mitä tämä saitti näyttää, eli nettikasino.com on jälleen paikka, mistä löytyy tarvittavat linkit, tarvittavat tiedot, ja käydään katsomassa. Alright, rekisteröityminen ja talletus ollaan saatu nyt sitten tehtyä, eli 20 euron talletuksella, niin kuin sivusto lupaa, niin 20 euroa siis päälle, mutta 100% on nyt siis tuo talletusbonus. Ja ulkoisesti täytyy sanoa kyllä, että hyvinkin selkeä kasino, tässä on näköjään listattuna kaikki slotit tähän etusivulle oikein näppärästi ensimmäisenä, kun tänne kirjautuu, mutta ei mitään, ei tämä oikeastaan, siis miinuspuolella ehkä se, että tämä ei tarjoa mitään erikoisempaa. Tämä on hyvin tämmöinen basic-tyylinen tämä ulkoasu, mutta toisaalta tämä on hyvin yksinkertainen myöskin, eli siinä mielessä ei mitään pahaa sanottavaa millään tavalla. Pöytäpelejä tämä näköjään löytyy, eli ne, ketkä tykkää blackjackia ja rulettia harjata, niin sieltä löytyy tosiaan näitä vaihtoehtoja, mutta live-kasino ei löydy, ja toinen asia, mikä tosiaan jää puuttumaan, niin on tuo veronlyöntipuoli. Se on oikeastaan se, mitä tykkäisin kyllä ehdottomasti itse pelata, mutta hyvä puoli tässä on se, että nämä slotit pystyy kuitenkin järjestelemään muun muassa valmistajittain, jotenka NetEntin slotit täältä löytyy oikein mukavassa järjestyksessä, jotenka lähdetään nopeasti etsimään, jos me löydetään jotain kivaa pelattavaa. Alright, nyt ollaan löydetty NetEntin peleistä tämmöinen mielenkiintoinen Steam Tower-niminen peli, jota tässä äänet tuolta pois huutamasta, mutta joo. Ei mitään, sivusto toimii siis sulavasti, pelit löytyy aika näppärästi, ei mitään paha sanottavaa siitä, ja niin kuin tässä näkyy, niin ei minkäännäköistä lagaamista, eli tämä toimivuus sivustolla ainakin on ihan kohtuullisen hyvä, eli ei mitään, voin ihan lämpimästi suositella, tuo bonus on siinä mielessä hyvä, eli
kierrätysvaatimus tuolla bonuksella, 100 pinnan bonuksella on ainoastaan 40 kertaa bonus. Mutta tosiaan siinä vaiheessa, jos lähdette täällä pelaamaan, niin kannattaa huomioida tosiaan erikoiset bonusehdot, mitkä eroaa aika lailla normaaleista bonusehdoista. Mutta summa summarum, ei muuta kuin toivotan onnea kaikille peleihin, ei muuta kuin morjens.